YouTube. Tänään on pyöräily mun kaverille. Ja nimittäin me menemme Mishalle. Joo, elikkä... No ei tässä muuta kuin mennäksi vähän. Joo, ootas. Mä teen yhden jutun täällä kameralle. Noin. Pistin tän auki tän yhden jutun. No niin. Nyt ollaan menossa mun kaverille päin. Ja se on täällä lähellä. Te ette taida kuulla hirveästi mun ääntä, niin joutuu pistää tätä kameraa lähemmäksi, että kuulette. Mä haluaisin synttärilahjaksi uuden mikin joltain mun kaverilta. Vitsi, se olisi cool. Oh my god. Mä saan ainakaan nyt vielä. Synttärit ei oo vielä. Mutta tässä vähän sen näkyy, missä hän asuu, niin tämmönen metsäpolku. Kuten näette, niin olemme nytten kääntymässä tänne alaspäin, niin ajetaan ilman käsiä. Noin, ja jatketaan matkaa. Siis oikeesti, mikä tuolla oli? Mä kuulin joku lähesty mua. Nyt tämmönen askeleiden ääni. En tiedä mistä kuul. Tuli toi ääni, siis tarkoitin. Me olemme nyt tehdasalueella. Sinne siis, jos me mennään niiden verkkojen yli, niin siis kun tuolla rupeaa olemaan noita aitoja, semmoisia piikkiaitoja, niiden yli ei saa mennä. Ja sitten täällä on valvontakameroita ja tällaista kaikkea, ettei vaan kiipee siinä, koska toi on tehdasaluetta. Mä en tiedä miksi ton talon ympärillä sitä. Kuten näette ehkä tuolla vähän on sitä ja mä näytän ton rikkinäisen auton noppee tässä matkalla. Joo. Elikkä joo, tässä on vähän aitoja tossa, että ei pääse tonne tehdasalueelle. Tuolla on valvontakameroita ja myös noita muistutuslappuja, siis noita varoituskylttejä, että ei saa mennä. Ja kato, tässä on tämä auto. Tästä on rikottu ikkunat, lasit, kaikki. Kuten näkyy. Ja mä en ainakaan rupea rikkoon tätä. Noin. Tossa on lasinsiru tässä maassa vähän. Ai vitsi. Sitten lasit on rikki. En tiedä mitä on tuolla. Tää rikottiin, kato. Voi vitsi, pitää tarkkailla mihin astuu. Tämmönen. Ne on rikottu ihan talteen. Jotkut vaan tuli rikkoonta. En tiedä miksi. Tyhmiä tyyppejä. Jotkut semmoset, jotka on aikuisia, niin ne tuli rikkoon, kun ne nähtiin eilen, että ne tuli rikkoon noi ovet auki. Sinne vielä moikkas meille. Mä vaan uusi rikkojat! Mutta jatketaan matkaa. Tässä on näitä piikkiaitoja. Näkyy. Ja en tiedä miksi ne ei saa mennä. Se taitaa olla semmoista
tehdasaluetta. Mä voin näyttää esimerkiksi, missä on 1 valvontakamerat. Tai mä oon nähnyt kyllä 3 valvontakameraa tai 4 täällä tuolla. Elikkä kuten näette ehkä, niin tämmönen paikka. Tää on tosi vanha talo ja semmonen 1900-luvunen talo. Ja tossa, jos näette, on 1 valvontakamera. Siinä on 1 valvontakamera. Mä en tiedä hirveästi, viittiinkö mä edes jäädä paikalle. Mä en tiedä, viittisinkö mä hirveästi jäädä tähän paikalle, koska mun pelottaa toi talo oikeesti. Tää sikavanha. Joo, todellakin on 1900-luku talo. Jos näette, toi taitaa olla tosi vanha tehdas. Yksityisalue. Kauttakulku kielletty. Selvä. Mä taidan tehdä vähän väärin tai tein. Ihan sama. Tämmönen tehdasalue tässäkin on. Ui, auto tulee. Ui vitsi. Mä pelästyin. Sitten auto. Kreikalla. Niin mä pelästyn, kun mä vaan katon taakse. Mitä vitsiä? Auto tulee. Tästä tulee aika pitkä video, koska me ollaan lähellekään perillä. Paitsi vaan jotain hippusen verran. Me nähtiin eilen täällä myyrät. Tasataan ilman käsiä. Niin. Meilläkin ollaan perillä. Hyvä fifi-verkko. Joku mies tuolla. Jos näette, tuolla joku mies. Kuka siellä on? Herra Jumala. 2 autoa. Se oli se sama mies se kuski. Haa, jotkut pelaa siellä vaan peliä. Joo. Hirveästi autoa sen takia, että voit pelaa tommoista peliä. No niin, nyt